Joo, sen kansainvälisen kilpailuiden jälkeen mulla oli vähän sellaista stressiä ja epämiellyttävää oloa ja sellaista, että en tiennyt oikein, että mitä tehdä. Kyllä siihen vaikutti ne kisat ja mun mielestä siihen vaikutti tosi isosti se, että mä olin kuitenkin tullut Suomeen oikeastaan. Mä olin asunut sen edellisen vuoden ulkomailla, niin tullut Suomeen silloin elokuussa ja alkanut suoraan valmistautua kovaan niihin kilpailuihin. Sen jälkeen oli missikiertue ja sen jälkeen 3 viikkoa valmistautumista Japaniin ihan täysin. Ja sitten se kiertue siellä ja mä annoin oikeasti ihan kaikkeni siinä. Ja sitten kun sitä menestystä ei tullutkaan, niin se oli tavallaan aika kova paikka. Ja tuntui, että jotenkin että jäi vähän tavallaan tyhjän päälle. Että mä olin ollut syksyn koulusta pois ja keskittynyt ihan täysiä tohon. Ja sitten sitä ei yhtäkkiä, tai sit se on niinku ohitte. Niin sä et oikein tiedä, mihin sä mitä sä niinku yrität siinä kohtaa. Joo, kyllä mun mielestä ihan terapiassa käyminen, se totta kai semmoinen ulkopuolinen joku ammattilainen osaa auttaa ihan eri lailla kuin mitä itse, vaikka mähän on jo useamman vuoden tehnyt kaikkea tämmöisiä omia mielenharjoituksia ja just se joogan kautta on tullut tutuksi, niin kuin meditointi jo oikeastaan 5 vuotta sitten alkanut tekemään sitä, niin tavallaan mulle on ollut tosi yleensä siis pääsääntöisesti mulla on ollut niin kuin helppoa oman mielen hallinta ja oman mielen tunteminen, mutta tuossa kohtaa toi oli jotenkin kaikki niin uutta, ettei se enää ollut, niin sen takia se oli tarpeellista mennä juttelemaan siitä jollekin ulkopuoliselle. Tuntui, että mä tapasin vihdoin sellaisen, että mä en ollut ikinä tuntenut mitään sellaista ketään kohtaan. Ja mä näin tämän pojan siis, hän asui Lontoossa, niin oli hänen luona vielä siellä. Ja sitten tulin Suomeen ja en sen jälkeen voinut nähdä häntä 3 kuukauteen. Että tavallaan just kun on tavannut jonkun, niin sitten, ja se oli sillai oikeasti tosi niin kuin intensiivistä. Ja sitten yhtäkkiä mä niin kuin, tuntui, että tai kun mä tulin tänne, niin sitten tietenkään totta kai sitä voi niin kuin soitella ja näin, mutta kaukosuhteessa eläminen ei ehkä muuten ole mun juttu, niin se tuntui, että just kun oli tavannut jonkun, niin sitten joutui tavallaan luopuun siitä, kun tuli noi kisat ja halusi panostaa niihin.